Osana ammatillisen opettajan opintojani halusin jäsentää itselleni eri oppimiskäsityksiä ja hieman tutkia niiden mahdollisia yhtäläisyyksiä tai eroja. Mitä oppiminen on? Mikä muuttuu tai kehittyy oppimisen seurauksena? Jos tarkastellaan behavioristista oppimiskäsitystä, niin se on suora opetusmalli, jossa esitetään opiskelijoille tietoja, jotka omaksutaan pitkälti sellaisenaan. Kun taas kognitiivinen oppimiskäsitys on käytännönläheistä oppimista, konkreettiseen ongelmaan perustuvaa, jossa oppijan oma ajattelu laajentuu ja muokkautuu uuden tiedon omaksumisen valossa. Konstruktivistinen oppimiskäsitys sitoo oppimisen jo aiemmin opittuun, käytössä olevaan jokapäiväiseen tietoon tai taitoon. Tietotaito kaiken kaikkiaan syventyy. Oppimista säätelee se, mitä oppija tekee. Ymmärtämisen painottuminen on merkityksellistä. Sama asia voidaan tulkita ja käsittää eri tavoin. Humanistinen oppiminen, jossa pyritään luomaan ilmapiiri, jossa opiskelijoiden tarpeet otetaan huomioon. Se perustuu oppijan kokemuksiin ja itsereflektioon, kykyyn arvioida kokemuksiaan uuden oppimisen pohjaksi. Se on muutakin kuin tiedon prosessointia. Tavoitteena on itsensä toteuttaminen ja oman minä-kasvu. Sosiokulttuurinen oppiminen on kontekstiin sidottua, realistista ja yhteisöllistä. Asioita opitaan yhdessä kehittäen ja soveltaen. Opettaja ei ole enää perinteinen opettaja ja auktoriteetti, vaan tasa-arvoinen toimija ja ohjaaja oppijoiden keskuudessa. Jos tutkitaan tavoitteiden ilmaisua ja mistä ne johdetaan, niin behavioristisessa tavoitteet ilmaistaan selkeinä palasina, jotka yhdistetään vähitellen laajoihin kokonaisuuksiin. Kognitiivisessa taas tuloshakuisesti. Fokusoidaan pääasiallisesti lähitulevaisuuteen, keskitytään ongelmaan ja johdetaan soveltuvan ratkaisun kautta. Konstruktivistinen tavoitteen ilmaisu on taas konkreettista, esim. Mallintamista hyödyntämällä. Johdetaan aiemmasta osaamisesta. Humanistisen oppimiskäsityksen mukaisesti tavoitteet ilmaistaan sisäisen oppimishalun herättämisen kautta. Jokaisen opiskelijan tulisi tuntea, että hän on arvokas persoonana. Oppiminen itsessään on yksilösuoritus, jossa oppija itse vastaa haluttuun tavoitteeseen pääsystä reflektoiden ja arvioiden oppimaansa muun muassa oivalluksien myötä. Sosiokulttuurisessa oppimiskäsityksessä tavoitteet ilmaistaan väljästi, jätetään tilaa havainnoille ja uusille suunnille. Tavoitteita johdetaan oppijoiden omista lähtökohdista käsin. Kuinka sitten motivoida? Behavioristista oppimiskäsityksen mukaan perusteiden oppiminen mahdollistaa syvemmän oppimisen ja sitä kautta etenemisen. Kognitiivisessa taas motivointi on nopeissa ratkaisuissa, jotka syntyvät toiminnan tuloksena ja jotka myös tuovat helpotusta arkeen. Konstruktivistisena motivointi taas tapahtuu tiedon syventämisen kautta, tekemisen helpottamisen, ajan säästön, tehokkuuden kasvun ja myynnin kasvun kautta. Humanistista taas motivoidaan yksilöllisyydellä. Itse voit vaikuttaa tuloksiin. Sosiokulttuurissa ei ole olemassa vääriä vastauksia, vain erittäin hyviä kysymyksiä. Motivointi onnistuu sitä kautta. No miten sitten opetus ja ohjaus etenee ja mihin se perustuu? Behavioristisessa opetetaan selkeästi, pieninä annoksina harjoittelemalla ja antamalla palautetta. Kognitiivisissa
Ohjaus etenee käytännön ongelmien ratkaisulla oppijan omaa ongelmanratkaisukykyä käyttämällä, jota ohjataan väljästi. Annetaan oppijan itse löytää ja keksiä ratkaisut. Se perustuu oivalluksiin ja aha-elämyksiin, oppijan sitoutumiseen. Konstruktivistisessa opetuksessa pohditaan, arvioidaan ja ymmärretään, miten asia on rakentunut. Miten oma toiminta vaikuttaa siihen ja kuinka ymmärrystä voisi laajentaa. Humanistisella taas jokaisella on oikeus vahvuuksiensa ja lahjojensa jalostamiseen. Aina tulee olla mahdollisuus yksilölliselle opiskelulle, etenemiselle ja tehtävien valinnalle. Sosiokulttuurisessa opetuksessa ja ohjaus, miten se etenee, niin korostetaan asiayhteyttä ja oppimisen realismia sekä yhteisöllisyyttä, vuorovaikutuksessa tekemistä ja oppimista. Jos tarkastellaan hieman opetusmenetelmiä, mitä eri oppimiskäsityksissä voidaan käyttää, niin behavioristisessa voidaan toimia luennoivan opetuksen kautta, käyttämällä paljon case-esimerkkejä sekä oppikirjoja. Kun taas kognitiivisessa käytetään paljon harjoitustehtäviä, projekteja, jotka sidotaan olemassa olevaan ongelmaan. Konstruktiivisessa opetusmenetelmissä yhdistellään todellisia elämäntilanteita, johon sisällytetään myös epävarmuutta, epäilyä ja tiedon halua kasvattavia aineksia. Käytetään paljon ryhmäytymistä, pienryhmiä, yksilöllistä etenemistä, tutkimuksia, haastatteluja sekä kyselyitä. Humanistin opetusmenetelminä taas käytetään yksittäisiä tehtäviä, paritehtäviä, joskin myös osin ryhmässä tehtäviä. Sosiokulttuurinen taas opetusmenetelmä niin toimii työskentelyä pienryhmissä ja tai erityyppisissä verkostoissa. Puhtaasti verkon kautta tapahtuvia, ei niinkään varsinaisessa lähiopetuksessa. No miten sitten arviointi tapahtuu? Niin behavioristisessa opettaja arvioi opitun tason esimerkiksi kokeen muodossa. Kun taas kognitiivisessa oppija itse arvioi lopputulosta sekä kokonaispolkua ratkaisun aikaansaamiseksi. Arviointi tehdään suullisesti tai kirjallisesti, hyötynäkökulmat vahvasti esiin tuoden. Konstruktiivisessa taas arviointi tehdään monipuolisesti ja joustavasti, jossa otetaan huomioon tiedon suhteellisuus ja muuttuvuus. Humanistisessa oppimiskäsityksessä opettaja ja opiskelija arvioivat suorituksia usein sanallisesti, jonka pohjalta laaditaan sitten arviointi, tarvittaessa kirjallisesti. Sosiokulttuurinen arviointi tapahtuu itsearviointina ja ryhmäarviointina. Opettaja kysyy avoimin kysymyksin suoriutumista. Jos mietitään, mitä etuja ja heikkouksia eri oppimiskäsityksillä on, niin behavioristinen on melko yksioikoinen opetustapa, joka vaatii opettajalta laaja-alaista tietämystä kyseisestä asiasta. Jos opettaja omaa tietokirjatasoista tai syväalaista ammattitaitoa vaativat tiedot opastettavasta asiasta, on hänen opetus mielenkiintoista ja saa aikaan kiinnostusta niissä opiskelijoissa, joita aihe kiinnostaa. Jos kiinnostusta ei ole, niin oppimista ei yleensä tapahdu. Kognitiivisessa oppimiskäsityksessä oppilaan oma motivaatio ja kiinnostus on kriittistä oppimisen onnistumiselle. Itse tekemällä muistijälki on myös aidompi. Jos ongelma ei ole merkityksellinen, oppimista ei välttämättä tapahdu, vaan oppiminen unohtuu pikaisesti. Jos oppilas kärsii esim. Keskittymisvaikeuksista, ei hän välttämättä kykene ottamaan vastuuta oppimisestaan. Konstruktiivisen oppimiskäsityksen etuja ja heikkouksia taas voidaan nähdä
jotta opetuksen suunnittelu, toteutus ja arviointi voi olla ongelmallista isossa ryhmissä. Saadaanko ennakko-osaaminen selville isoissa ryhmissä sekä onko rajallinen ajankäyttö yksilöllisten oppimistapojen tukemiseen? Heikkous vai hyöty? Näitä joutuu miettimään usein jokapäiväisessä työssäänkin. Humanistisen oppimiskäsityksen etuja ja heikkouksia on, että se sopii hyvin introverteille tai muutoin yksilösuorituksiin tottuneille henkilöille, jotka saavat edetä omaan tahtiinsa ilman paineita. Oppiminen voi toki jäädä yksioikoiseksi, mikäli ei käydä keskusteluja ja aikaansaada eriäviä mielipiteitä, joista on mahdollista oppia taas eri näkökulmasta käsin katsottuna. Sosiokulttuurisen oppimiskäsityksen etuja ja heikkouksia on ryhmäpaine voi saada aikaan moniulotteisen oppimistapahtuman, jossa ryhmä vie mukanaan ja sitouttaa jokaista osallistujaa tasapuolisesti. Oppimisen taso voi jäädä heikoksi, mikäli sitoutumista ei tapahdu ja tavoitteet ovat keskenään eriarvoisia.